niin, eli moi. Täällä olisi taas uuden video parissa. Mulla oli pari hiljaista päivää tossa. Joo, mä koitin pistää YouTubeen yhden videon. Mä kävin sinne hangessa, mutta se kusi toi videon leikkaus. Mä en saanut sitä tänne tubeen, sori. Mut siis, mitäs mulla on mennyt? No, maanantaina mulla tuli mahatauti. Sitten mä olin tiistaina kotona, oksensin 2 kertaa. Mut sitten nyt keskiviikkona oli ihan hyvä olla taas. Jee! Mut siis, mitä mun päivä nyt on mennyt? No, mä menin kouluun ja no, mutsi vei mut sinne, mutta sitten mä joudun kävelemään sieltä pois. Teillä vähän millainen keli siellä on päin. Täällä sataa vettä. Kengät. Sellainen keli täällä päin on. Joo. Sitten kun meillä on tuossa koululla se jäädytty luistelukenttä, siis se oli ihan sula. Siinä me liuuttiin siellä kavereiden kanssa. Ja pari lumipalloakin lenteli vähän. Mutta siis mä kastuin ihan litimäräksi siinä. Plus sitten siellä koulun piha oli ihan sikamärkä. Joten mulla on jotain arviolta 2 desilitraa vettä kaikissa vaatteissa. Mutta siis tuliks mä tän tyylistä videota. Mä pistän pauselle ja katon sit, jos mä kekaan vielä jotain, mitä mä voisin tähän tehdä. Siis, niin kuin mun kanavani nimi kertoo, Tumppi pelaa, niin siis nyt ei ole pelivideota tulos, koska mä tarviin uuden mikin, kuulokkeet ja sellaista. Mut niitä tulee tulevaisuudessa, et sellaista. Mut ei mulla muuta. Moro.